äänen. Täällä alkaa tämmönen gospel picnic tapahtuma. Kestää noin kello 14 asti ja olette tervetulleita syömään lättyä ja makkaraa, ja sitten täällä on hyvää hengellistä musiikkia, ja Hattulan kotikirkon housebändi aloittaa tässä muutamalla biisellä tämmönen puolen tunnin sessio. Tervetuloa kuulolle. Oikein kaunista lauantai-päivää meidän housebändikin puolesta. Me lauletaan tässä kaikki yhdessä, joten siellä on joku ystävä, joka jakaa teille lauluvihkosia. Tule mukaan kanssamme laulamaan. Tässä ehkä semmoinen 5-6 laulua ensimmäisessä puolen tunnin sessiossa lauletaan. Ja toiseksi lauluksi olen valinneet Lasse Heikkilän laulun Pohjalainen uskon tunnustus. Ja vaikka se on pohjalaista, niin se on niin suomalaista. Tule mukaan kanssamme oikein sydämen pohjasta lausumaan uskon tunnustus. Paras uskon tunnustus on oma elämä ja elämän todistus, mutta sen jälkeen kohta perässä tulee se, mitä suusta päästetään. Päästetään nyt oikein avoimen taivaan äärellä Pohjalainen uskon tunnustus.
totisesti uskon. Me saamme yhdessä iloita tästä kauniista kotimaasta. Ja niin ikään Lasse Heikkilän kappale Miksi Suomi olet levoton, laulu Suomelle, kuvaa hyvin sitä meidän kristittyjen näkemystä. Vaikka ulkonaisesti olisi minkälaiset olosuhteet, niin voidaan olla levollisin mielin. Jumalalla on kaikki kädessä. Miksi Suomi olet levoton? Miksi Suomi olet levoton? Vielä turva Jumalassa on. Vaikka sammuista et älä pelkää, Jumala ei hylkää, siihen luota vaan. Vesi Kaikilla suomalaisilla ei ole tätä samaa toivoa, vaikka tarjolla on vuosisadat ollut. Mutta ne, jotka on tullut tuntemaan Kristuksen, Jeesuksen pelastajana ja vapahtajana, tietää, että se toivo kestää. Ja meidän toivo ei ole kiinni siitä, kuinka me tunnemme tai miltä meistä tuntuu, vaan siinä, mitä kerran Kolkatalla tehtiin. Paavo Virtasen kaunis laulu Kolkatan veressä voima on. Kertoo siitä toivon perustasta, johon me olemme panneet uskomme ja luottamuksen. Kolkatan veressä.
sinne Karitsan häihin on annettu meille kutsu tulla Jeesuksen kautta. Kerran sinne lähdetään. Tämä on sellaista Kaanaan kieltä, mitä tämän päivän kolmannen vuosituhannen ihmistä ei aina ymmärrä. Mutta se kuvastaa sitä, että Jeesus maksoi Golgatan ristillä meidän synnit. Ja me voidaan olla iloisia, ja yksi tapa osoittaa iloisuutta on kiittää siitä. Ja erityisesti yksi tapa meillä kristillä on ylistää Jumalaa. Korottaa toisin sanoen nimi yli toisten nimien. Ja kaunis Jeesus-nimi, yksi nimi yli muiden, Pekka Simojoen käsialaa, johtaa meitä antamaan sen kiitoksen Jumalalle. On yksi yli, yksi nimi ylitse muiden. On yksi nimi ylitse muiden, yksi nimi muuttumaton, yksi nimi ylitse muiden, vain yksi nimi toivomme on, tuo nimi josta laulan on Jeesus.
viimeiseksi lauluksi tässä yhdessä lauletaan ennen kuin seuraava ryhmä tulee tänne palvelemaan ja meidän kanssamme olemaan laulamaan, niin laulu Hyvyyden voima. Siinä kauniilla tavalla Bonhoeffer sanoo sen, että kaikki tuska tai ahdistus, joka meitä kohtaa, niin on kuitenkin pienempää kuin se luottamus, lepo ja varmuus, minkä Kristus meille antaa. Hyvyyden voiman ihmeelliseen suojaan. Hyvyyden voiman ihmeellisen suojan, olimme kaikki hiljaa kätketty. Me saamme luottaa uskollisen luojan, yhdessä käydä uuteen aikaan nyt, jos ahdistuu. Kirkon puolesta kiitos, oli mukava laulaa ja hetki kiittää ja ylistää Herraa. Hyvää päivää kaikille täällä Hämeenlinnan Linnanpuiston läheisyydessä liikkuville ihmisille. Täällä on meillä menossa tämmöinen gospel picnic tapahtuma, joka on Hämeen parhaaksi seurakuntaverkoston järjestämä, eli Hämeenlinnan kristillisten seurakuntien yhteinen häpeninki. Ja täällä on erilaista musiikkia. Äsken kuultiin Hattulan kotikirkon housebändiä ja seuraavaksi sitten Kari ja Martti Kuikka laulaa meille vähän country-musiikkia. Ja jos joku ihmettelee tuota vihreässä sadevarjossa liehottelevaa naishenkilöä, niin hän on Holy Hulda, joka tulee kohta sitten Kuikkien jälkeen laulamaan erityisesti lastenlauluja. Mutta ensin tässä seuraavana pientä country-musiikkia vuorossa. Joo.
Ei kuulu mitään tänne. Martin mikki. Niin, nyt taitaa kuulua jo hyvin. Ja me ollaan veljekset Kari ja Martti tässä. Eli tässä on Kari ja minä olen Martti. Ja me ollaan Kuikkia sukunimeltään ja siinä mielessä vähän semmoinen niin kuin erikoinen laulava lintu. Mutta vielä on kesäaika ja vielä pysytään Suomessa. Kuikat ei ole vielä lähtenyt. Lauletaan nyt laulu kautta järven selkään, koska me olemme Kuikkia. Seuraava laulu kertoo semmoisesta asiasta, että hän löysi
ja tällä tarkoitetta, että Jumala löysi minut. Jumala on löytänyt minun ja sinun. Ja hän hakee ihmistä ja etsii ihmistä, että hän hänet löytäisi. Muistan menneen ajan, jolloin elin synnissään. Mutta kun mun Jeesus löysi, hän autti koko elämäni. Hän löysi. Sydämeni kaikki muuttui, mä tiedän sen, hän löysi ja muutti sydämeni. Kolmas laulu on hyvin samanhenkinen kuin tämä edellinen laulu, Jeesus puuttui elämääni. Tui elämäni täysin muuttaen sen. Jeesus tuli sydämeni ja tunsin rakkauden. Mä ennen olin onneton, nyt sisälläni riemu on. Sillä Jeesus astui elämäni, häntä jättäisi en. Muistan kuinka ennen tahtoin olla vapaa riippumaton. Ja moi ehkä luulikin, et mielen rauhan omistin. Mutta vasta nyt kun Jeesus saapui elämällä tarkoitus on. Elämäni täysin muuttaen sen. Jeesus tuli sydämeni ja tunsin rakkauden. Mä ennen olin onneton, nyt
nyt sisälläni riemu on, sillä Jeesus astui elämäni, hän sitä jättäisi en. Etkö ole kyllästynyt elämäsi teatteriin? Sä vaikka naurat seurassa nyt, yksin itket sä niin. Jos kokeilisit Jeesusta jo tänään eikä huomenna, tiedän, että silloin yhdyt meihin pysyvästi onnellisiin. Jeesus puuttui elämäni täysin muuttaen sen. Jeesus tuli sydämeni ja tunsin rakkauden. Mä ennen olin onneton, nyt sisälläni riemu on. Sillä Jeesus astui elämäni, häntä jättäisi en. Sillä Jeesus astui elämäni, häntä jättäisi en. Seuraava laulu on Jumalan käsivarsilla. Se kertoo jotain semmoisesta turvallisuudesta, sellaisesta luottamuksesta Jumalaan. Että on olemassa kaikkivaltias Jumala, joka näkee ihmisen elämän ja tietää sen ja tuntee sen ja on voimallinen pitämään meistä huolta. Me ainakin omalla kohdallamme olemme kokeneet tämän todeksi. Mä tunnen kätes kosketuksen hellän. Se johtaa minut tietä oikeaan. Ei pelkoa, kun hän on vierelläni. Käsivarsillas on suojassa. Ja vaikka myrsky raivo, pilvet nousee, ei mua huoleta, sillä suojassas on käsivarsillas. Hän kanssain käy, ei vahingoita mikään. Käsivarsillas on suojassa. Pian kuulen kutsun porteiltasi taivaan. Tule kotiin, tämä matka viimeinen. Saat nukahtaa ja nähdä taivaan loiston. Käsivarsillas on suojassa, ja vaikka myrsky nousee, ei mua huoleta, sillä suojassas on käsivarsillas. Hän kanssain käy, ei vahingoita mikään. Käsivarsillas on suojassa. Käsivarsillas on suojassa.
joskus väsyttää ja elämä on rankkaa joskus ja voimme kohdata näitä ikäviä elämäntilanteita, niin tämä laulu kertoo sellaisesta. Ootko väsynyt sä tähän kaikkeen? Tähän kaikkeen, kun ei tunnu mikään sujuvan. Usein masennus vain valtaa mielen, kun ei onnistu sun unelmaa. Kaikki Jeesukselle, ilot, surut, onnen unelmaa. Jätä vaan ystävää, kaikki Jeesukselle, hän voi murheen muuttaa riemuksi. Kaita tie ei aina oo aurinkoinen. Joskus pilvet peittää taivaan. Mutta Jeesus auttaa voimaa suuden. Ilot, surut, onnen unelmat. Jätä vaan ystävää kaikki Jeesukselle. Hän voi murheen muuttaa riemuksi. Hän voi murheen muuttaa riemuksi. Mietin niin tarkoitusta elämääni, monesti voi pyöriä meidän jokaisen mielessä, mutta Jumalassa meillä on tarkoitus ja ratkaisu. Antaakseen sulle uuden.
Sauliksi hän maailmasi muuttaa, et enää kulje sä tyhjyyssilossa. Jeesukselle kun kerroin vihdoin kaiken, mä löysin rauhan, jota kaipasin, rauhan, jota ei maailma voi antaa, vain sinun luonasi Jeesus onnen sai. Jeesukselle kun kerrot vihdoin kaiken, sä löydät rauhan, jota kaipaat niin. Rauhan, jota ei maailma voi antaa, vain hänen luona sä lepon saa. Kiitoksia meidän puolesta teille kaikille ja siunausta ihan jokaiselle. Tulee tuota vetämään tänne ihan oman shownsa. Miksi ajalla sen verran, että jos tuonne monitorin saa pikkasen lisää pianoa, niin olen kiitollinen. Kiitos. Olette kaikki sydämellisesti tervetulleita Olli Uldan konserttiin. Tulkaapa tänne ihan etualueelle. Siellä jo yksi rohkea nuori neitokainen on. Teille on jaettu sinne sellaisia saipua kuplakoneita. Niin sitten kun minä pyydän ja rupeaa kuplimaan suussa, niin sitten me laulamme ja te saatte puhallella siihen kuplakoneeseen. Kaikki lapset ja lapsenmielisit, noustakapa ylös ja tulkapa tänne eteen. Ja nyt ikäraja ei ole kysymyksessäkään ollenkaan. Minulla on tällainen vihreä laukku. Katsotaas, mitä täältä löytyy. Ensistäkin täältä löytyy pinopapereita. Ja nyt sitten ensimmäinen laulu onkin sellainen kaikulaulu. Kukas lapsista tietää, mikä on kaiku? No? Ensin kuulet jotakin, niin sitten kuulet sen perään. Aivan oikein, taputuksia tälle nuorelle, kaunille tytölle. Hän on viisas. Hänestä tulee varmasti joku ainakin rohvessoori. Minä luulen näin. Minäpäs tiedän nyt ennen kuin minä kokeilen näin, että mä sanon heippa, niin tuleeko kaiku? Heippa! Aika hyviä, nyt voit taputtaa itsellesi. Se oli hienosti sanottu. Mitäs jos minä sanon ranskaksi, että bonjour, niin kuuluko kaiku? Ja nyt taputaan kaverille vieressä. Jos hän osasi sanoa ranskaksi, että bonjour, niin se oli aika hyvin sanottu. Osaakos joku hebrean kieltä? Ei kukaan. Okei. Täytyy opettaa teille. Sano vieruskoverillesi shalom. Ja nyt voit taputtaa ihan kaikille. Ja seuraava laulu on kaiku. Minä laulan ensin, sitten sinä laulat perässä, eikö vaan? Onko ymmärretty? No niin, lähdetään mukaan. Ja minä laulan ensin, sinä tulet perässä. Tule mukaan sinäkin taivaan isän hommiin. Rukoilla voit aamuisin. Vaket puku pommiin. Päivälläkin rukoilla voi ja vielä illalla. Yölläkin on takulla taivaan isä kuulolla. Koulussa tai matkalla vaikka rullalaudalla. Uimahallin saunalla taivaan isän hommissa. Jokainen on tärkeä. Ja järkeä pyytäjälle antaa.
Taputukset taas ihan itselle. Ole hyvä. Seuraava laulu onkin Ei ole olemassa parempaa. Ja siinä me tarvitaan leikki. Ja nyt sitten kun mulla on tällainen näin, niin mun täytyy se heittää pois. Tässä leikissä otetaankin sillä lailla, että teidän täytyy tehdä siinä kerrossa näin. Ei ole olemassa parempaa, ei ole olemassa kauniimpaa. Tehkääpä mun perässä, niin sitten pääsette siihen mukaan. Ei ole olemassa parempaa, ei ole olemassa kauniimpaa, ei ole olemassa hienompaa kuin mitä taivaan isä antaa. Otetaan vielä kerto kerran. Ei ole olemassa parempaa, ei ole olemassa kauniimpaa, ei ole olemassa hienompaa kuin mitä taivaan isä antaa. Tämä aurinkomaa ja taivaan tähdet sua odottaa, kun matkaan lähdet. Ja taas sitten. Ei ole olemassa parempaa, ei ole olemassa kauniimpaa, ei ole olemassa hienompaa kuin mitä taivaan isä antaa. Kun järvet näet tai kauniin puiston, niin kuin tää täällä, kukkasten häät ja mielin muistot. Ja nyt kaikki mukaan. Ei ole olemassa parempaa, ei ole olemassa kauniimpaa, ei ole olemassa hienompaa kuin mitä taivaan isä antaa. Tuu mukaan, jos laulu soi. Jos laulu soi, lintujen soito, riemu hatoi, taas aamun ja taas mukaan. Ei ole olemassa parempaa, ei ole olemassa kauniimpaa, ei ole olemassa hienompaa kuin mitä taivaan isä antaa. Ystävyyden, nyt voit ottaa kaveria kädestäkin, myös antoi meille läheisyyden. Saat kukaan tömistää jaloilla, taivaan isi kuule. Tiedätkö, tämä maa on kuulemma Jumalan jalan jälki. Niin nyt sä tömistät ehkä juuri sitä Jumalan varpaan kohtaa. Se on hirmu iso, se Jumalan jalan jälki. Tiedätkö mitä? Kun noi aikuiset rupeaa tekemään taloa, niin ne tutkii sen maan hirmu hyvin. Onks täällä joku nyt semmonen rakennusmestari, joka tietää, miten tehdään talo? Ainakin Lego-rakennusmestareita on. Onko? Yes. Talo pitää tehdä kalliolle. Ainakin. Sitten jos ei ole kallioa, niin se pitää vahvistaa sitä maata. Otetaan sellainen laulu, missä kerrotaan, miten ei saa rakentaa aluksi. Et voi tehdä taloasi hiekalle, kestä ei se tulvien tulhen. Se voi olla upea, mutta silti sortua ja sä
voit rakentaa sen uudelleen. On paras kalliolle rakentaa, silloin varmaan perustuksen saa. On niin turvallista tuntea myrskyn keskellä rauhaa Jumalan. Sitten otetaan käteen vasara. Hakkaapa vasaralla. Ja jos osaat, niin hakka toisella, siis saha yhtä aikaa. Kokeile, osaatko. Saha! Ai että siellä on hyviä! Saha ja menee! Hieno, otetaan uusiksi. Ei kaikki osaa vielä. Siellä yksi mies ei tee yhtään mitään. No niin, aletaanpas rakentamaan taloa. Et voi tehdä taloasi hiekalle. Kestä ei se tulvien tullen. Se voi olla upea, mutta silti sortua. Ja saat rakentaa sen uudelleen. On paras kalliolle rakentaa. Silloin varmaan perustuksen saa. On niin turvallista tuntea myrskyn keskellä rauhaa Jumalan. Nyt voisit vähäsen hipasta sitä kaveria siinä vieressä, niin vaikka etusormen kärjellä. Me suomalaiset ollaan vähän ujoja ja arkoja, niin ihan turvallista on kokeilla sen naapurin etusormen kärkeä tai vaikka olkapäätä. Nimittäin Jumala on luonut kaikki meidät erilaisiksi. Ja hän, kun hän suunnitteli tämän maailman meille ihanaksi, niin kuin tämä Linnanpuistokin aika kiva paikka, niin siinä tapauksessa hän ajatteli, että ihana ihminen tarvitsee ihanan paikan. Mutta sitten tuli se mokoma käärme, joka viekotteli, ja sitten tuli syntimaailma. Siksi tarvittiinkin sellainen suunnitelma, että Jeesus kuoli ristillä meidän takia. Että me voidaan Jeesuksen kautta päästä sinne taivaaseen. Nimittäin sillä lailla isä teki mitä lupasikin. Ja nyt kaikki aikuiset ylös. Kaikki vähän lähemmäksi, sieltä nämä ranska puhuvat ja kaikki tänne lähemmäksi. Nyt otetaan lantioliike tästä. Kokeilkaapas. Holy Huldalla on kans tällainen lantio, se jossa piilossa, niin siellä se sitten heiluu, katskaas. Kokeilkaapa kaikki, liikkuuko se lantio, noin. Hyvä. Ja sitten lähdetään, ja koko tämän laulun ajan voit myös ottaa lantion mukaan ja sitten kainalot. Kokeile, onko sulla kainalo. Ja näin, tai näin. Näin. Ja nyt kun mennään yhdessä, niin on kainalot ja lantio, no niin. Isä teki mitä lupasikin, halleluja. Hän voitti sairauden ja kuoleman, halleluja. Kun vihdoin pääsin perille, mä laulan vain, halleluja. Eikä kukka tule pois meitä ajamaan, halleluja. Niin silloin lauletaan, yhdessä lauletaan, halleluja. Eikä kukka tule pois meitä ajamaan, halleluja. Isä teki mitä lupasikin, halleluja. Hän voitti sairauden ja kuoleman, halleluja. Kun vihdoin pääsen perille, mä laulan vain, halleluja. Eikä kukka tule pois meitä ajamaan, halleluja. Eikä kuka tule pois meitä ajamaan, halleluja. Niin silloin lauletaan, yhdessä lauletaan, halleluja. Tuu mukaan. Eikä kuka tule pois meitä ajamaan, halleluja. Niin silloin lauletaan, yhdessä lauletaan, halleluja. Eikä kuka tule pois meitä ajamaan, halleluja. Ja nyt saatte taputtaa. Ihan hieno meni. Ai, tuleeko taivaalta vettä vai? Nyt otetaankin sitten sadekuplia mukaan. Teille on jaettu siellä vähän oikeastaan. Se kuplii.
Oikeastaan vähän, koska tota rupeaa satamaan, niin otetaan semmonen kuin It's Bubbling, eli se kupli. Ja nyt kaikki, kenellä on niitä saippuakuplakoneita siellä, otapa se tikku ylös sieltä saippuakuplakoneesta. Ja puhallapa nyt kaikille vähän yläviistoon. Saippuakuplia tulee hienosti. Ja tässä on helpot sanat. Se kuplii, näettekö te? Se kuplii sielussain. Se soittaa ja laulaa aina uutta lauluain. Kaikki eivät tajuu, mitä Jeesus tehnyt on. Mut se kuplii sielussa, lauletaan. Se kuplii, sielussain. Se soittaa ja laulaa aina uutta lauluhan. Kaikki ei tajuu, mitä Jeesus tehnyt on. Mut se kuplii sielussa, otetaan kerran vielä. Se kuplii, se kuplii sielussain. Se soittaa ja laulaa aina uutta lauluhain. Kaikki eivät tajuu, mitä Jeesus tehnyt on. Mut se kuplii sielussa. Ja välisoitolla nyt tuo meidän Mr. Mercy tuolla soittelee vähän, niin puhallellaan nyt niitä ihania, ihania kuplia, näettekö? Oi, jos me saatais televisioonkin tommoset kuplat. Sillä lailla kuplii ilo, kun Jumala on siellä sisällä. Ja nyt englanniksi. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing and sounding what Jesus did me all. Folk can't understand it, what Jesus did to me. But it's bubbling in my soul. It's bubbling, in my soul. It's singing and sounding what Jesus did me all. Folk can't understand it, what Jesus did to me. But it's bubbling in my soul. Oi, että on hieno. Ja nyt sitten saatte lapset ja aikuiset, siellä on aikuisillakin noita kuplakoneita, niin saatte puhallella niin kauan, että se aine loppuu sieltä. Täällä on kiva tunnelma, kun saadaan kuplia. Nyt sillä aikaa, kun te jatkatte sitä kuplailua siellä, niin minäpä kerron teille yhden tarinan yhden laulun kautta. Siinä kerrotaan nimittäin sängyn alla olevista asioista. Mitäs teidän sängyn alla on? Onko siellä koskaan ollut koiria? Onko? Koirat, onko nämä kultaiset noutajat koskaan sängyn alla? Ei ne mahu ainakaan mun sängyn alle. Joo, mutta sängyn alla voi olla toisenlaisia koiria. Ne on siis nimeltään villakoiria. Joo, meillä on villakoiria ollut. Voi olla nytkin. Mutta katsotaanpa, mitä tämä meidän lauluraamattu tunti nyt kertoo tästä villakoirista sängyn alla. Pitääköhän minua imuroida ne? Sängyn alle kurkistin, villakoiran huomasin. Siellä hilkkui iloissaan, täyden vallan tällä saan. Da-da-da. Villakoirat, villakoirat, sängyn alle tulla voivat, jos sen jättää pesemättä, pyyhkimättä, siistimättä. Lattiaani puhdistin, villakoiran karkoitin. Mietin omaa sisintäin, hiljaa laulelin mä näin. Villakoirat, villakoirat, sängyn alle tulla voivat, jos sen jättää pesemättä, pyyhkimättä, siistimättä. Sydämeni varjella, tahtoisin mä puhtaana. Auta Jeesus minua,
sydämeni puhdistaa. Synnin raskat, synnin raskat, sydämeen voi tulla moskat, jos sen jättää varjelematta, varjelematta, varjelematta. Villakoirat, villakoirat, sängyn alle tulla voivat, jos sen jättää pesemättä, pyyhkimättä, siistimättä. Tänäänhän on muuten siivouspäivä tää lauantai, et nyt kun muutte kotiin, niin tehkääpä äidille yllätys ja vaimolle. Valittakoon nämä kaksi kohdetta. Jooko, onks Mr. Mercy muuten samaa mieltä, että pitää vähän siivota kotona? Joo. Mr. Mercylle nyt annetaan, kuulkaa, oikein isot aplodit, koska hänellä on 10 sormea, jotka ovat ihanat sormet. Nyt taputuksia Mr. Mercylle. Ai. Mutta otetaanpa vielä tähän yksi laulu. Mikä? Joo. Ja on hyvä lopettaa tämä meidän yhteinen Holy Hulda -hetkemme siihen, että me laulamme rukouslaulun. Jos osaat tämän laulun, niin tule ihmeessä mukaan. Nimittäin tämä laulukin voi olla rukous. Ja tämän laulun, joka on Jukka Salminen kirjoittanut ja säveltänyt, niin hänen laulunsa lopetamme tämän Holy Hulda -hetken, mutta muistakaa pestä sängyn alunen, joko. Laitetaan kädet ristiin, jos semmoset on. Joskus sisimpäämme kasvaa ilon kukkamaan. Kaikki on niin hyvin, että ihan naurattaa.
Ja nyt voit vaikka halata sitä naapuria ja toivottaa siunausta tulevaisuuteen. Kiitoksia. Hauli Hulda lähtee kotiin. Siellä on taas odottaa mulle uudet kujet. Katsotaan, missä me tapaamme seuraavan kerran. Ja puhallelkaa ihania saipua kuplia. Kiitoksia vielä Mr. Mörsille. Tässä vaiheessa pieni tauko ja toivotaan, että sade ei ylly, vaan se lakkaa ja siellä on lättöä ja makkaraa tarjotaan. Kuninkaalle ilomieliin. Tulkaa kaikki, tulkaa kaikki, lauletaan Herralle pelastaja. Leveurataan, hänen ohjeen kaikki huudetaan. Kuninkaalle ilomieliin. Tulkaa, kaikki, tulkaa kaikki, lauletaan Herralle pelastaja. Halleluja. Amen. Eli olemme light choir, eli valo kuoro. Niin kuin te näette, se on nuorten kuoro. Meidän tavoite on, että evankelium etene Hämeenlinnassa ja Suomessa. Me rukoilemme, että Jumala tulee auttamaan jokainen, joka on täällä läsnä. Se, että sairas löytää parannemista ja kaikenlaisen ongelma tulee ratkaisuun Jeesuksen, Kristuksen nimessä. Aamen. Amen. La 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 la.
Jeesus on arvoinen kunnia hänelle. Sen takia niin lauletaan, olet arvoinen, eli you are worthy. Father, we thank you, O King of Glory, for your love. We thank you for sending your Son to die for us. You are worthy to be praised. You are worthy to be glorified, O Lord. What would we do, Heavenly Father, without you? May your name be lifted high, for you deserve it, O Lord. In the mighty name of Jesus Christ, we pray.
tu es ici. Merci parce que tu vas te manifester, Seigneur, pour répondre, Seigneur, aux requêtes de chacun qui se trouve ici. Merci, Papa, parce que tu es le Dieu miraculeux. Tu es le Dieu à qui on a confiance. Nous avons confiance en toi, Seigneur, en ce jour d'aujourd'hui, que tu vas opérer des miracles dans notre vie. Alléluia. Merci, c'est par ton nom, Jésus, que nous avons ainsi prié. Kiitos Light Choirille. Ja seuraavaksi viimeisenä tässä tämän päivän happeningissä tulee laulamaan Karolan Mika. Ja vettä tulee, mutta yritetään olla vaikka noissa katoksissa ja osallistua lauluun. Ja siellä on uskollisimmat puun alla suojassa, mutta yritetään kaikki laulaa mukana. Mika tulee Pirkon kanssa vetää meille pienet yhteislaulusessiot tähän piknik-tapahtumaan päätteeksi.
Vaikka sataa vähän, niin ei ole kuivaa. Kuivat kemut. Yksi. Näin. Kauan sitten lauloin rakkaudesta. Uskoin, että se on ikuinen. Lauluni sai voimaa nuoruudesta. Kesätaivas loisti hehkuen. Kevyt oli kulku trupaduurin. Huoletonta silkkaa hunajaa. Ystävien kanssa hymy huulin. Oli silloin helppo laulahtaa. Laulan kaikkialla, tämän taivaan alla, loputtoman rakkauden laulun. Kaiken yli kantaa rakkaus, kaiken mulle antaa rakkaus. Kaikki saavat kuulla trubaduurin suulla, laulun jonka kerran sydämeen. Vuodet kulki, pilvet sulki taivaan, viima ruoski, lumi peitti maan. Ystävät on menneet, heitä kaipaan, veikö talvi laulun mukanaan? Kuule, mitä sanoo sydämeni, trubaduurin sisin kuiskailee. Vuodet luottamuksen koetteli. Lumen alla lähde solisee. Laulan kaikkialla, tämän taivaan alla, loputtoman rakkauden laulun. Kaiken yli kantaa rakkaus, kaiken mulle antaa rakkaus. Kaikki saavat kuulla trubaduurin suulla laulun, jonka kerran sydämeni sain. Lumen alla lähde solisee. Terve teille ja hyvää syyskuun ensimmäistä päivää. Minä olen kiitollinen, että saan olla Hämeenlinnassa. Ihan tutussa paikassa. Tämä on tämmöinen kulttuurihistoriallinen paikka. Minäkin olen 20-vuotiaana miehenä harjoitellut näillä tietämillä niin käkkärikäännöksiä kuplavolkkarilla. Asuttiin tuossa Niittykadulla ja tähän oli kiva tulla sitten kokeilemaan vähän, että kuinka se onnistuu. Oli ihana tulla tähän, kun äsken soitti, afrikkalaiset ystävät soitti oikeeta musaa, millä mäkin olen kasvanut nuoruuteni Afrikassa. Ja kuunnellut sitä ja nauttinut ja elänyt siitä ja tottunut siihen. Ja jotenkin tuli semmoisia niin kuin lämpimiä, ei tuskallisia tunteita, vaan tuli tosi semmoisia helpottavia, rakastavia tunteita sisälle. Se oli ihana, sai oikein hengittää. Ja mä tunsin, just niin kuin Pirkkokin sanoi, että siinä on koko ajan semmoinen niin kuin liike. Että se ei ole yhtään semmoinen, että se painaisi meitä alaspäin, vaan se on koko ajan niin kuin kävelevä. Semmoinen, että se koko ajan liikuttaa ja nostaa ja kantaa. Se on ihana juttu. Jumala rakastaa meitä. Se on oikeastaan aivan mielettömän iso juttu, koska sen takia mekin tässä ollaan. Okay. Joo. Kuinka kukaan rakastaa, voisi kurjaa maailmaa? Kuinka kukaan koskaan voisi uudistaa pimeyden maailmaa? Jumala voi aina rakastaa pimeää kurjaa maailmaa. Hengellään hän voi johdattaa joka päivä meitä. Kuinka kukaan koskaan voisi parantaa tämän synkän maailman? Millään voisi uudistaa kamaluuden maailmaa. Jumala voi yksin uudistaa, Jumala voi yksin parantaa.
suuren pahan karkottaa, joka uhkaa maailmaa. Kuka meille valon voisi kirkastaa, joka teitä johdattaa? Jumala voi yksin tarkoittaa pahuuden tään, joka varjostaa. Jumala voi tiemme kirkastaa, hän on valon lähde. Joka suuren pahan karkottaa, joka uhkaa maailmaa. Meille valon voisi kirkastaa, joka teitä johdattaa. Jumala voi yksin karkoittaa pahuuden tään, joka varjostaa. Jumala voi tiemme kirkastaa, hän on valon lähde. Vain voi rakastaa tätä kurjaa maailmaa. Mekin kaikki saamme rakastaa hyvää Isää Jumalaa. Jumala voi meitä rakastaa, Jumala vain kaiken uudistaa. Jumala voi yksin parantaa kurjan maailman. Jumala voi meitä rakastaa, Jumala vai kaiken uudistaa. Jumala voi yksin parantaa kurjan maailmamme. Ihana asia, kiitos. Mulla on semmoinen kiitosmieli, kun me ollaan muutettu tuolla Nokialla ja mulla on aina sellainen tunne, että pitäisi jotenkin päästä Hämeenlinnaan takaisin, mutta ei se kaukana ole se Nokia, alta tunnin matka. Sillähän sitä pääsee tänne Hämeenlinnaan. Mä oon 2 vuotta ollaan asuttu perheenä semmoisessa asunnossa, missä makuuhuoneessa pääsi sängystä päädyn kautta. Mä pääsin kuin meidän kissa ja sitten jos olisin, niin kuin mä ajattelin, että mä olisin koira, niin mä hyppäsin aina sen päädyn yli. Koska se oli niin kapea se huone, että sieltä ei päässyt sit sieltä oikein kummaltakaan puolelta. Niin mä ajattelin näin, että se vaellus oli vähän hankalaa, ja nyt kun mentiin toiseen kotiin, niin siellä mä saan nousta omalta puolelta, laittaa jalat siihen lattialle ja nousta omilla jaloilla sieltä omalta puolelta. Ja mulle tulee joka aamu semmoinen kiitosmieli, eikä yhtään semmoinen olo, että voi että kun mä joudun kaupungin vuokra-asunnossa asumaan, että minkä takia mä joudun, vaan päinvastoin, että mä saan asua niin isossa huoneessa, nukkua, että kun mä nousen ylös, niin mun jalat osuu lattiaan. Pienistä asioista se elämän kiitollisuus tulee, mutta tästä kaikesta lauletaan. Paljon on aihetta lapsella kiittää, Jumalan lahjoja kaikille riittää. Jokainen päivä on aamusta varhain, Jumalan armoa lahjoista parhain. Kauniina nauhana vuosien päivät, helmenä kaikki ne muistoihin jäivät. Elämän päivien ketju on kallis, niistä ei yhdenkään kadota sallis. Kätesi yhteen nyt liitä, kaikista päivistä Jeesusta kiitä. Aina saat muistaa, on sinulle juuri varattu rakkaus, siunaus suuri.
on se ihana asia. Sellainen kiitosmieli. Mä olin keväällä, mulla oli tossa sen jälkeen, kun olin täällä käynyt viimeksi Hämeenlinnassa, niin meni kuitenkin varmaan monta viikkoa semmoisessa euforiassa, että oli hyvä, jalat oli ilmassa, mutta sitten rupesi painamaan yhdessä vaiheessa ja varmaan juhannuksen seutuvilla niin oli semmoinen tosi raskas olo. Ja mä menin sitten autoon kesken päivän töistä ja sitten mä vaan hiljaa lauloin siellä, että kiitä vaan aina Jeesus nimen voimaa. Ja mä ajattelin, että tää lauletaan nyt tällä tavalla, koska tunnelma oli semmoinen, mutta sanat oli ihan semmoisia, että ne vaikutti silti. Mä ajattelin, että Jeesus, että sinun nimessä on voima. On se elämä sitten aurinkoisessa säässä tai sateisessa, on se pimeässä tai valossa, on se sitten rikkaudessa tai köyhyydessä, on se semmoisessa luonnon monimuotoisuudessa vai tai sitten korvessa. Maan korvessa kulkevi lapsohosen tie, hän ihana enkeli kotiin vie. Niin pitkä on matka, ei kotia näy, vaan ihana enkeli vieressä käy. Vaan ihana enkeli vieressä käy. On pimeä korpi ja kivinen tie, ja usein se käytävä liukaskin lie. Oi pianhan lapsonen langeta vois, jos käsi ei enkelin kädessä ois. Jos käsi ei enkelin kädessä ois. Maan korvessa kulkevi lapsohosen tie, vaan ihana enkeli kotiin vie. Oi lapset, hän milloinkaan ottaa sä pois, sun kättäsi enkelin kädestä pois. Sun kättäsi enkelin kädestä pois. Kiitos. Tapasin kainuulaisia ystäviä viime viikon loppuna ja Pikekin tuntee, sattumoisin, ja mä kysyin heiltä, että se korpi kuulostaa vähän kolkolta paikalta, kun sanotaan, että on korpikolkko, niin sanotaan, että ei se ole, kun se on semmoinen ihana paikka, että siellä on sopivasti kaikkea, että ei mitään ole liikaa. Mulle käy sillä tavalla, en tiedä, joku sanoi, että varjeltuu pahalta, mutta mä monesti elämässäni niin jostain syystä meen tekemään semmoisia ratkaisuja, jossa mä loukkaan toista ihmistä tai sitten mä välittämättä toisesta, niin toimin itsekkäästi. Ja joskus tämmöisessä, kun käyn laulamassakin, niin mä oon semmoinen isä, joka saatan piehtaroida miettiä, että mitä mä siellä laulan edellisenä päivänä kovasti. Ja vaimo saattaa yksin istua sohvalla ja hän tarvisi varmaan raskaan työviikon jälkeen, että mä olisin hänen kanssa ja mä tarttisin hänen seuraansa. Mutta mua painaa joku, niin mä vaan sijoitan sen oman aikani jonnekin. Ja sitten siitä tulee semmoista ahdinkoa ja jopa joskus sitten semmoisia myrskyjä. Mä luin yksi päivä Raamattua, mä ajattelin, että mä aloitan sen jostain kivasta paikasta, että se on helppo. Niin mä ajattelin, että kirjeen alkuja on kiva lukea. Että moi, mitä kuuluu? Terveisiä täältä Nokialta ja terveisiä Hämeenlinnasta ja näin. Se on kiva niin kuin aloittaa ja sitten vasta päästään asiaan. Mutta mä luin semmoista kuin Paavalin kirjettä Timoteukselle ja hän sanoi, että Jumala on meidän pelastaja ja Jeesus on meidän toivo. Niin mä ajattelin, että no niin, en mä tarvi enempää tälle päivälle. Mulla on nyt mahdollisuus elää tänä päivänä ja sanoa vaimolle, että anteeksi, että mä en eilen illalla rasvannut sun jalkoja.
mutta saanko mä tänään rasvata? Mä kävin ostamassa itse asiassa rasvaa tuolta kaupasta ja Bodyshopista semmoista ihanaa oliivivoidetta. Ja sitten, ei se hyvitä niitä pahoja tekoja, mutta se, kun jos Jumala on meidän pelastaja ja Jeesus on meidän toivo, niin mä ajattelen näin, että mulla on niinku toivoa kaikkien mun väärien tekojen jälkeen kuitenkin tehdä joku parempikin ratkaisu. Ja jos en sitäkään osaisi, niin kuitenkin se täytetty työ, mikä Jeesus on tehnyt, niin on niin suurta, että kyllä se tuo rauha. Ja sillä tavalla se myrsky aina kummasti tyyntyy ja sen myrskyn jälkeen on poutasää. Mä kaivon vielä kapon, kun mä tykkään aina semmoista, että soitetaan kapo kolmosesta, mutta nyt mä yllättäen laitoin kapo vitoseen. Mä oon haaveillut semmoista, että sais joskus laulaa semmoinen bändin kanssa, että Mika Karola ja Kapo Kolmonen. Luotsaan laivaa päällä rauhattoman veen. Päivän uuden jälleen kohtaan myrskyineen. Ja jos satanut on liikaa sydämeen, nostain vain uskoo ihmeeseen. Liian kauan omin voimin harhailin, eli niin kuin mulla ois valta kapteenin. Moneen väärään vuonoon purteni mun ui, kunnes karikolle ylpeys murentui. Myrskyn jälkeen on poutasää, vihdoin on sen saanut ymmärtää. Nyt sen nään, ei voi yksikään päättää päivistään. Ne määrätään myrskyn jälkeen, taas tähdässään. Auringon taas käyvän hehkumaan. Tiedän tämän, vielä kerran nään sateenkaaren pään, ja sinne jään. Nyt sen tajuan ei jaksa lintukaan, yksin vaeltaa selitää parvessaan. Aidon ystävyyden silta kaarinen, päivän valon lailla kantaa sydämen. Myrskyn jälkeen on poutasää, vihdoin on sen saanut ymmärtää. Nyt sen nään, ei voi yksikään päättää päivistään. Ne määrätään myrskyn jälkeen, nyt nähdä saan. Auringon taas käyvän hehkumaan. Tiedän tämän, vielä kerran nään sateenkaaren pään. Ja sinne jään, myrskyn jälkeen nyt nähdä saan. Auringon taas käyvän hehkumaan. Tiedän tämän, vielä kerran nään sateenkaaren pään. Ja sinne jään. Ai että oli ihana laulu. Joskus se tunnemyrsky ja kyllä siis ihan tämmöinen myrskykin, joka joskus lentää, jopa niin joku kertoi, että tuolla Nokiallakin oli ollut semmoinen trombi ja siellä oli teltat lennellyt ja kaiken näköiset, niin onhan se hirveetä. Mutta sitten kun se pouta tulee, mutta on se elämässä se semmoinen niin kuin omien asioiden myrsky ja kaikki se, niin on ihana, että saa rauhan. Raamattu on ihmeellinen kirja, kun pieni pala sitä saa puhuttua tämmöiselle keski-ikäiselle ylipainoiselle miehelle. Ihan pieni annos. Mun ei tarvi. Makkaraa joutuu syömään ison paketin. Pullaa joutuu syömään useamman ja perunoita kattilallisen. Kananmunia pitää keittää paljon ja syödä niitä. Voita pitää laittaa runsaasti leivälle. Mutta sieltä sanasta pienikin pala, niin se murunen, niin se tulee sillä tavalla. Se tulee jotenkin tuonne henkeen. Se on ihana. Herra kädelläsi asua mä saan, turvallisin käsi päällä maan. Siellä kaikki saavat uuden sydämen, rauhan annat haavat sitoen.
onneni on olla Herraa lähellä. Turvata voin yksin Jumalaan. Onneni on olla Herraa lähellä. Tahdon laulaa hänen teoistaan. Herra, kädelläsi iloita mä saan. Se on rikas käsi antamaan. Siellä armahdusta meille tarjotaan. Eikä kadotusta milloinkaan. Onneni on olla Herraa lähellä. Turvata voin yksin Jumalaan. Onneni on olla Herraa lähellä. Tahdon laulaa hänen teoistaan. Herra, kädelläsi itkeä mä saan. Kohonnut ei käsi kostamaan. Sitä naulat pisti pahuus ihmisten. Anteeksi soi risti kaiken sen. Onneni on olla Herraa lähellä. Turvata voin yksin Jumalaan. Onneni on olla Herraa lähellä. Tahdon laulaa hänen teoistaan. Herra, kädelläsi uneen painan pään. Kutsut ystäväsi lepäämään. Käsi minut kantaa uuteen elämään. Ikirauhan antaa valon jään. Onneni on olla Herraa lähellä. Turvata voin yksin Jumalaan. Onneni on olla Herraa lähellä. Tahdon laulaa hänen teoistaan. Onneni on olla Herraa lähellä. Turvata voin yksin Jumalaan. Onneni on olla Herraa lähellä. Tahdon laulaa hänen teoistaan. Yksi ihmeellinen teko on se, että me ollaan saatu kuulla taivaasta. Tavallaan mä ajattelin näin, että jos olisikin niin, että okei, että se mitä minä näen nyt on kaikki se mitä on, niin sit aika harvat on nähnyt siitä taivaasta mitään. Joku on lukenut siitä, kuullut siitä, toisen kokeneen siitä jotakin, mutta itsellä vaikka ei ole sellaista taivaskokemusta. Mutta semmoinen kaipuu on semmoinen, että voi ihana, että se side katkee. Se side katkee, joka mut tänne liittää. Ja synti loppuu. Ja se ero Jumalasta lakkaa. Et nyt ollaan uskossa sen takia, että Jeesus rakastaa meitä. Jumala on niin lähellä. Mutta jonain päivänä se kaikki on ohi. Ja siellä saa olla Jeesuksen kanssa. Aivan mielettömän ihana. Välkkyväin taivasten rantain, siellä kerran olla mä saan. Halleluja, mun lauluni raikuu, halleluja, mä kaupunkiin kuljen.
vaikka jalkani uupuen vaipuu. Joka askel mut kotiin päin vie. Olen kuullut, on maa ilman vaivaa, ilman kyyneltä taistoa huolta. Kipu, sairaus, tuskaa ei tuota. Siellä kerran, ah, olla mä saan. Halleluja, siellä riemuita voimme. Halleluja, jo epäilys haihtui. Enää koskaan en horjuen kulje. Olen saapunut Jumalan luo. Olen kuullut, on valkoinen puku ja on hohtavat kultaiset kruunut sekä autuas taivainen suku. Siellä kerran, ah, olla mä saan. Halleluja, nyt henkeni kiittää, kun jo kuulla voin taivaisen laulun. Side katkeemi maahan mun liittää. Tiedän siellä jo pian olla saan. Halleluja, nyt henkeni kuulla voi taivaisen laulun. Side katkee, mi maahan mun liittää. Tiedän siellä. Tiedän siellä jo. Tiedän siellä jo pian olla saan. Ihanaa, voi että. Minusta on ihanaa olla taivaasta. Ja uskossa omistaa, kun Raamatussa sanotaan, että Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä. Jeesuksessa Kristuksessa, niin se on ihana asia. Ihana kiittää vielä yhdellä laululla ja mä toivotan jokaiselle oikein hyvää syksyä. Tämä on ollut lämmin, kaunis kesä. Ja vielä ensi viikko luvattiin, että me saadaan sellainen pehmeä lasku syksyyn, että ei tarvitse palella. Tänäänkin vaikka on ollut ihana ilman kosteutusprosentti, niin sitten se on ihana, että on niin sanottu kosteuskone ollut käynnissä, niin silti on saatu olla lämpimässä. Herra hyvä, kiittäkää, iloiten ylistäkää, luodut kaikki laulakaa, luojan suurta kunniaa. Pyhät, suuret, korkeat, työnsä on ja oikeat, suuri Herra uutensa, maassa on ja taivaassa. Huhhuu! Kiitos Jumalallemme, soikoon sydämestämme, virsin lauluin psalttarein, harpuin, huiluin, kantelein.
joissa henki on, kiittämään jo tulkohon, Herra hyvä riemulla. Halleluja halulla. Kiitoksia Jumalalle. Kiitos teille jokaiselle. Ihana. Onko meille vielä makkaraa, kahvia?